Lindab esittelee uudet innovatiiviset RDBX-väliseinäprofiilit, jotka yksinkertaistavat rakentamista ja tekevät asentamisesta entistä nopeampaa, helpompaa ja joustavampaa. Lindab RDBX tekee pystyrankojen kiinnittämisestä kiskoihin helppoa. Valmistele profiilit painamalla päissä olevat lukitusläpät sisään. Aseta pystyrangat kiskoihin. RDBX-rangat voidaan asentaa ilman työkaluja heti kun kiskot ovat paikoillaan. Napsautat vain lukitusläpät ylhäältä ja alhaalta paikoilleen. Pystyranka on nyt kiinnitetty, mutta sitä voidaan tarvittaessa helposti vielä siirtää. Lindab toimittaa kaiken rakennuspaikalle. Kaikki osat toimitetaan merkittyinä ja katkaistuina haluttuun pituuteen. Kiskoissa on merkinnät, mikä helpottaa pystyrankojen asettamista. Lindab RDBX-rankojen joustavuus tulee esille, kun asennetaan levyjä. Pystyrankoja on helppo siirrellä tarpeen mukaan. Voit muuttaa rankojen paikkoja mittojen mukaan. Tämän ansiosta mittaamiseen ja rankojen asettamiseen menee vähemmän aikaa ja virheelliset mittaukset eivät aiheuta ongelmia. Pystyrankojen helppo kiinnittäminen kiskoihin tekee järjestelmän asentamisesta nopeaa ja fyysisesti kevyempää kuin muiden väliseinärankojen asentaminen. Testit osoittavat, että Lindab RDBX-profiilien asennusaika on vain puolet perinteisten väliseinärankojen asennusajasta. Myös työskentelyergonomia paranee. RDBX-järjestelmä vähentää eri työvaiheita ja toistuvia liikesarjoja jopa 50%. RDBX-rangat ovat kevyitä, taipumattomia ja äänen eristäviä. Saat paremman lopputuloksen nopeammin. Lindab RDBX parantaa ergonomiaa vähentämällä eri työvaiheiden määrää. Järjestelmä minimoi lattian rajassa ja pään yläpuolella tehtävien töiden määrän ja vähentää täten työvaiheita sekä säästää selkää ja niveliä. Pystyrankojen asennuksessa et tarvitse tikapuita, koska rangat lukitaan sekä ylhäältä ja alhaalta lattialla seisten. Lindab RDBX mahdollistaa pituuden säätämisen ilman katkaisemista. Voit työntää tai vetää yhdistetyt pystyprofiilit haluttuun pituuteen ja lukita ne yhteen läppien avulla. Profiilien täytyy mennä päällekkäin vähintään 30 senttimetriä. Lindab RDBX sopii hyvin projekteihin, joissa on erityisolosuhteita, kuten kaltevat,
tai erikorkuiset katot. Samat Lindab RDBX pystyprofiilit teleskooppitoiminnolla toisiinsa yhdistettyinä antavat joustoa pituudessa. Lindab. Teemme rakentamisesta helppoa.